Hei ja tervetuloa tällä kertaa pelivatkaimen erikoissarjaan, erikoisjaksoihin. Nyt vatkataan MSX-maailmassa. MSX oli mun ensimmäinen oma pelilaite ja sen kanssa pärjättiin, kunnes Amiga saatiin hankittu, että aika pitkä historia. Mennään katselemaan, mitä kaikkia MSX:stä löytyy. Täällä taas peli vatkataan ja MSX-maailmassa mennään yhä vaan aina vaan edelleen tämän tyypin kanssa. Kyllä, Manu täällä, hei. Meidän kaveripiirin ainoa MSX-mies. Mutta ei se mitään, on tuossa miehessä hyviäkin puolia. Ja nyt tässä palaamme uuden pelin kerran tässä välissä. Kaikki tämä aika, mitä ette nähneet onneksi, niin meni säheltäessä, koska pelit eivät nyt oikein tuolta muistikortilta meinanneet haluta latautua. Joo. Oli paljon hyviä pelejä, mitä yritettiin käynnistää, mutta ei lähtenyt toimimaan. Sittenhän tässä on haasteena siis me ei puhuttu ollenkaan niin kuin MSX:stä niin kuin alustana tässä näin. Ehkä oletetaan, että katsojat tietää, mutta sehän oli ajatuksena, että se oli tämmöinen standardi laite, mitä sai sitten eri valmistajat lisensoida. Ja meillä on tässä Toshiban kone, oli Canonia, oli Sonya, oli Yamahaa ja vaikka mitä, toista kymmentä varmaankin muistaakseni. Itselläni oli Sonya, oli Spectra Video, oli suosittu Suomessa ja Canonit ja Sonyt oli ehkä Suomessa tunnetuimmat. Ja vaikka se oli standardi, niin joka valmistaja halusi kuitenkin jonkun oman jipponsa sinne aina, niin se ei ollut ihan standardia välttämättä. Useimmat pelit kyllä toimii, mutta sitten sen jälkeen tuli MSX2, tuli MSX2+, tuli Turbo R-versioita ja MSX2 mainitsen tässä nyt sen takia, että se liittyy tämän jakson teemaan. Ja muun muassa sekin, mitä tässä yritettiin, niin on MSX-koneita erilaisilla muistimäärillä ja tässä on 64-kilonen kone ja sitten on noita pelejä. Tosiaan MS2 sun muille, niin eipä tuolta file-listasta, jos ei ole hyvin kuratoitu kokoelma, ja tämä ei ehkä ole ihan täysin hyvin kuratoitu kokoelma, niin ei ole tietää, mitkä näistä peleistä nyt loppujen lopuksi olivat tälle koneelle sopivia, mutta ei se mitään. Nyt meillä on kuitenkin uusi peli pyörimässä, Taiton peli vuodelta 84, joka on ainakin itseäni suuresti huvittava idea, että täytyy rakentaa auto. Ja yleensäkin se idea, että autolla pelattava tasoloikka. Niin, ja tässä näppäimistä ohjaus. Joo, ja vielä näppäimistä ohjaus. Eli tämä on Shoroku, joka ei välttämättä länsimaalaisille paljon sano, mutta Japanissa hyvin suosittu pelisarja. Olikohan Ville ainakin on viimeisimpiä, ellei sen jälkeen ole vielä tehty. Shorokun sarjan pelejä, eli tämä perustuu Taiton leluihin, lelusarjaan, semmoisiin ihan pieniin, onko se Penny Racers vai miten ne oli länsimaissa, niin kuin pikkuautoihin, ja hyvin meni. No joo, aivan loistavasti. Ja sen takia tähän se haettiin nimenomaan, että tämä pelisarja on saanut alkunsa MSX:llä. Joo. Pelattavuudessa on omat haasteensa, kun autoa ei voi esimerkiksi hypyn jälkeen laittaa ajamaan. Ja hei! Mitä? Sun pitää ensin työntää sinne noin varmaan se pohja, runko, ja sit siihen päälle moottori, siihen päälle kuoret. Ja, joo, eli tässä on niinku vähän mikä se on, Burger Time. Niin, Burger Time-ajatus, että kootaan oikeassa järjestyksessä tavaroita ja nyt pudotetaan tuo, ihaa. Juu, siihen päälle varmaan tuolta sitten toi älä tule! Hyvin hypätty. Äkkiä työnnässä. Noin. Ihan hauska idea. Sulla on superauto. Pystytkö ajamaan noin kumoon, ajanko kumoon? Voin ajaa kumoon.
Joo. Ja nyt palautu normaaliksi. Voi palautuko? Eihän vielä. Nyt vilkkuu niinku Pac-Man. Sit sun pitää tehdä toisella puolella sama homma. Nyt on normia. On tässäkin ihan kiveä ideitä. Joo. Ei ihme, että joku on ajatellut, että osta voisi tehdä jollekin muulle laitteelle paremman versiin. Ai. Okei. Okay. Kun pääsin jyvälle tämän ohjauksen kömpelyydestä, niin kyllä tämä pikku autolla hyppisi. Pelasin toinen peli, niin mä kerron sen vielä, että miksi tätä nyt valittiin. Eli tosiaan tämä on MSX:ltä alkunsa saanut pelisarja, jota on tehty vuosikymmeniä. Mutta on muitakin pelisarjoja, jotka on saanut alkuunsa MSX:llä. Niin kuin Vampire Killer, eli Castlevaniat. Se oli MSX2, se on nimenomaan sen takia me ei tässä testata. Ja samaten Metal Gear pelisarjat alko MSX:llä, eli se ensimmäinen, mä olet muistaa sen varmaan Nessiltä, hyvin samannäköinen peli, mutta se oli MSX2:lla hyvin samoihin aikoihin, tai ensimmäiseksi sille tehtiin, mutta en muista kummin pääsi julkaisu sitten loppujen lopuksi meni. Ja sen takia myös myöhemmissä Metal Gear Solid-peleissä on vähän ollut MSX-viittauksia silloin tällöin. Kiitos Kojimalle. Joo, sitten työnnät sen ensimmäisenä ja sitten moottori vääntövipu. Asetet molemmat puolet. Onkohan tässä niinku lopputarkoituksena tappaa noi viholliset ja sitten pääsee niinku eteenpäin. Musiikithan näissä monissa on, hei siellä sais rahaa. Sä sait tapettua tuon hyppäämällä sen päälle. Joo. Niin musiikit on aika tommosia pelkkää melodiaa, koska sitä on tosi helppo tehdä MSX:llä. Se oli mun ainoa etu Commodore-harrastaja vastaan, että teepäs biisi. Mä voin kirjoittaa tähän vaan, että C-C-E-D-D-D-F-E-E-D-D-C. Tee sama kuusnepalla. Poke mitähän. niin. Kovasti paketettiin. Ja sittenhän tosiaan niin kuin myöhemmissä moduuleissa tuli mukana lisää äänipiirejä ja tämmöistä. Ja sitten saatiin todella hyvää musaa. Mutta kyllähän niin kuin taitavat tekijät tälläkin teki hienoja biisejä. Varsinkin sitten nyt MSX-demoskeleissä on reviteltu aika hienoja teoksia tällä piirilläkin. Käypäs vaan sinäkin nyt vähän. Kokeillaan. Tämä taustatarina, eli lelun ulottuvuus kuulostaa todella lystikkäältä kyllä. Ja jos mä menen tuolta työntää ensin, niin mitä tapahtuu? En saa törmätä seinään. Ei saa seinään. Vihollisautot värkkyivät hauskasti äsken. Okei, okay, tuota kautta ei voi hypätä tonne. Ei tää ole mikään Assassin's Creed, että sä voisit pomppia autolla seinästä. Joo, Assassin's Creed pomppitään paljon autolla. Joo, eikö tää... Sun pitää ottaa vähän vauhtia. Voi. Oi ei! Jousin kääntöä vain tippui ensimmäisenä, niin game over. Onko meillä vielä muuta puhuttua tästä aiheesta? Ei. Kai. Se mitä me koitettiin pitkään ladata, oli Aliens 2. Sen takia, että se oli niin kuin Aliens-elokuvasta julkaistiin kaksi lisenssipeliä, josta toinen alun perin Commodore 64 ja sitten kaikille mahdollisille alustoille. Ja toinen tuli vaikka sekin tuli MSX:lle myös, MSX tuli myös ihan omansa, jossa sen sijaan, että siinä olisi ollut sellaista strategista taistelua, niin mentiinkin Ripleillä vähän niin kuin Metroid-hengessä, niin kuin tasoloikka run and gun-meiningillä ammuttiin ne alieneita. Joo, ja Manu vähän tsekkaili, että siinä on kohtuullinen tekijätiimi taustalla. Joo, se on Squaresoftin peli, eli siellä on muun muassa lähes kaikista Final Fantasyista tuttu säveltäjä mukana ja vähän muutakin Final Fantasyihin sitten me siirtynyttä, tai sen jälkeen siirtynyttä porukkaa. Että. Me saatiin yksi epämääräinen alien melkein käynnistymään. Ei saatu, peli ei mennyt,
pelin nimi oli, tiedoston nimi oli liian pitkä, joten tämä filesysteemi ei näyttänyt sitä kokonaisuudessaan, mutta Alien jotain kaksi se oli. Ja sehän käynnistyi niin pitkälle, että alkumusiikki, semmoinen hieno sinfonia rupesi soimaan taustalla. Ja sitten oltiin, että tämä voisi olla se, mutta kun peli ei käynnisty. Sitten tuli vaan musta ruutu, mutta me ei tiedetä, että oliko se se myös Kuusnäpalle ja muille tullut peli vai oliko se tämä MSX:n oma. Se oli vaan joku Alien, jos joo. Kaunis alkumusiikki, mutta hei, tämmöinen peli, Taiton Vekkulin tapaus. Soroku, joo, mulla meni pitkään, kun Manu tätä sanoi, että laita, etipä sieltä se Soroku, mä ajattelin, mikä Soroku. Tähän voisi jäädä koukkuun, varsinkin jos kontrolli olisi vähän vaikka joystickissa. Kyllä, tästä pystyisi tekemään aivan mainio söpön nykypelin, joka no, viihdyttäisi. Pitäisi katsoa, minkälaisia ne uudemmat versiot tästä on tosiaan 2000-luvun puolellakin niin. Näitä on tehty. Niin, koska tämä on pelisarja. Tiedätkö, miten paljon näitä on sitten? Tuossa on yksi PlayStationin versio ainakin. Karille 99 Game. PlayStation 2:lle, Game Boy Advancelle 2001, ja mun mielestä Viillekin on tästä olemassa versionsa. Katsotaan äkkiä, jos löytyy tuossa. 2002 on tehty, 2003 on tehty. Näitä on kauhea lista täällä Wikipediassa. 2005 on tehty, 2012 on Androidille tullut viimeisin versio. Choroku Grand Prix ja sitä ennen Wiille 2008. Eli ehkä se ei ole tällä hetkellä sellossa pelisarja, mutta monta kymmentä vuotta se oli. Joo. Okei. Mutta hei, semmoinen keissi tällä kertaa. Katsotaan, mitä keksitään seuraavaksi. Hei hei. Kiitoksia teille. Moi moi.